Moikka ja tervetuloa tänne ensimmäisen Yin-jooga-videon pariin. Tänään tiedossa 15 minuutin lyhyt, mutta tehokas harjoitus ja sopii erityisesti, jos työskentelet tietokoneen ääressä, teet istumatyötä. Aivan loistava lyhyt tauko päivään, esimerkiksi lounastauolla tehtäväksi tai sitten ihan aamulla tai töiden jälkeen illalla. Mutta lähdetään liikkeelle. Tosiaan aloitetaan pienellä orientoitumisella, eli otetaan alkuun hengitysharjoitus ja sen jälkeen mennään itse asanoihin. Tämän treenin aikana tehdään 2 asanaa ja molemmat on todella ihania. Toinen avaa vähän enemmän yläkroppaa ja sitten toinen alakroppaa. Mut hyvä, lähdetään liikkeelle sitten. Eli hae kaksitelles hyvä istuma-asento. Voit olla joko ristiistunnassa tai sitten jos on sulle mukavempi, niin täällä jalkojen päällä. Ja halutessasi voit laittaa tyynyä sinne pepun alle, vähän kohottaa sieltä. Tai sitten samoin tässä ristiistunnassa, jos tuntuu siltä, että haluat sinne pepun alle vähän tukea, niin laita ihmeessä. Muuten ei oikeastaan hirveästi tarvita mitään välineitä. Ehkä pari tyynyä tai blokkia tai polsteria, jos sinulta löytyy, niin on mahdollisesti hyvä olla mukana. Lähdetään sitten hengitysharjoitukseen. Tässä vaiheessa sä voit sulkea sun silmät. Viedään kaikki aistimukset sinne sisäänpäin. Sä voit laskea sun kädet siihen joko polvien päälle tai sitten kevyesti sinne lattialle. Pyöräytä muutaman kerran hartiat ympäri. Pientä liikettä alkuun. Ja jätä viimeisellä kerralla sitten taakse hyvään ryhtiin selkä suorana. Okei, sitten lähdetään hengittää muutamia syviä rauhallisia hengityksiä nenän kautta sisään ja nenän kautta ulos. Ja anna sen sun vatsan oikein kunnolla pullistua ulospäin, kun hengität sisään. Saat sinne ihan joka puolelle hyvin happea ja sitten päästät kaiken ulos. Joko nenän kautta tai nyt voit pari kertaa aluksi suun kautta päästää ulos hengityksen. Jos tuntuu siltä, että mielessä on paljon kaikkea ja haluat päästää irti tässä hetkessä, jotta pääset keskittyä paremmin itseesi, omaan kehoon ja tähän treeniin. Eli ihan omaan tahtiin lähde hengittelemään sieltä. Koita ajatella, että hengität aina sisään ihan sinne lantion pohjaan asti. Voit pitää pienen tauon sisäänhengityksen jälkeen ja sitten päästään nenän kautta ulos. Ja sama juttu, jos haluat pitää uloshengityksen jälkeen pikkutauon, niin pidä ihmeessä, mutta ei missään nimessä ole pakko. Ihan se, mikä susta tuntuu tänään hyvältä, tee sillai. Voidaan tämän harjoituksen aikana pitää tätä hengitystä meidän ankkurina, eli välillä se mieli lähtee vaeltaan, niin aina kun sä huomaat tai pysähdyt siinä, kun huomaat, että hengittelet. Aina kun sä huomaat, että sun ajatus lähtee jonnekin muualle, niin palauta se takaisin sinne hengitykseen, sinne omaan kehoon, tähän sun omaan hetkeen.
vielä pari syvempää hengitystä. Ja palauta hengitys sitten normaaliin rytmiin sieltä. Lähdetään meidän ensimmäiseen asanaan, mikä tänään on sfinksi. Eli lähdetään sieltä vähän avaamaan meidän yläkropan etuosaa ja venyttää vähän tuota selkäpuolta. Eli saat käydä mahalleen niin, että sulla tulee jalkaterät kiinni, lattian sääret, reidet ja lantion alue. Täältä tuodaan kädet sinne koukkuun kyynärpäistä olkapäiden alle ja lähdetään nostaa täältä meidän yläkroppaa ylös siihen asti, kun tuntuu semmoinen hyvä tuntemus siellä selässä ja tuossa rinnan etupuolella tai rintarangan etupuolella. Ja sitten haet sieltä hyvän ryhdin, eli ei roikuta siellä näin, vaan viedään sieltä hartioita taas sinne taaksepäin. Hyvä ryhti. Jos tuntuu tänään, että tää on liikaa, niin lähde viemään sieltä käsiä eteenpäin, päästä vähän sieltä yläkroppaa alaspäin, niin pääset vähän parempaan asentoon. Mut jos tänään tuntuu, niin sieltä haet sen oman hyvän tuntemuksen. Missään ei saa tuntua kipua, eli semmoinen pieni venytyksen tuntemus on todella hyvä tässä yin-jooga-harjoituksessa. Sitten voit taas sulkea silmät, jos avasit tässä välissä ja lähteä taas hengittelemään semmoiseen omaan hyvään tahtiin. Hengittelet sinne selkärankaan, alaselkään, rintarankaan. Tunnustele vähän, miltä siellä kehossa tänään tuntuu. Jos jossain kohtaa tuntuu vähän jumisempaa kohtaa, niin koita ajatella, että hengität oikein sinne jumiin. Hyvä, ota vielä muutama rauhallinen hengitys omaan tahtiin tässä asanassa. Tai jos sus tuntuu tänään siltä, että nyt riittää, niin lähde sieltä vähitellen alaspäin, varovasti valutat sieltä kädet eteenpäin. Voit tuoda kädet sinne koukkuun ja laskea otsan sinne käsien päälle. Tai sitten jos haluat jatkaa vielä pari hengityskierrosta täällä asanassa. Hyvä. Ja laske sieltä alas. Käydään tässä välissä lapsen lepoasennossa. Eli saatiin tänne selkään vähän venytystä, niin viedään se nyt vasta venytykseen sitten. Eli voit tuoda sieltä polvia vähän auki, isovarpaat yhteen ja sitten lähdet peruuttelemaan sinne peppua kantapäiden päälle. Täällä voit tuoda kädet sinne eteen, laske rennosti alas ja voit laskea vielä otsankin sinne lattiaan. Ja täällä vähän nyt tunnustele niitä äskeisen asanan vaikutuksia. Virtaako se
energia paremmin siellä yläkropassa ja selän alueella. Hyvä. Lähdetään vähitellen sieltä nousemaan ylös ja käännytään toistepäin. Meidän toinen ja tämän harjoituksen viimeinen asana on lepäävä perhonen. Eli käydään selin makuulle. Voit jättää polvet sinne koukkuun. Selin makuulle ja tuo sieltä jalkapohjat yhteen. Ja lähdetään täältä avaamaan meidän jalkoja tonne sivulle alas. Siihen asti kun tuntuu tänään hyvältä, koita pitää sun keskivartalossa pieni jännitys, ettei alaselkä pääse irtoon matosta, vaan että se pysyy siellä kiinni. Nyt jos tuntuu siltä, voi laittaa tänne polvien alle ne tyynyt kummallekin puolelle. Mutta jos tässä tuntuu hyvältä olla ilman tukea, niin saat pysytellä sitten siinä. Vielä on sitten vaihtoehto, jos haluat, jos tämä tuntuu liian voimakkaalta, niin sä voit suoristaa sun toisen jalan ja jättää sen toisen jalan sinne vaan. Ja laita sinne tuki alle, niin saat sieltä itselle sitten sopivan tuntuman. Kun sä oot päässyt siihen hyvään asentoon, niin sä voit tuoda käsiä sinne sivuille. Tai jos haluat vielä yläkroppaan lisää venytystä, niin voit tuoda ne sinne pään yläpuolelle. Ja ottaa sieltä käsistä kiinni. Saat vielä vähän lisää venytystä tonne yläkropallekin. Ja sitten taas lähdetään hengittelemään ja omaan rauhalliseen tahtiin. Taas tunnustele vähän miltä siellä lonkkien alueella tänään tuntuu. Jos sun on kädet siellä pään yläpuolella tai T-asennossa, tuntuuko mahdollisesti siellä rintarangassa venytystä. Ja mikäli se ajatus on lähtenyt tässä kohtaa jonnekin muualle, niin palauta se takas sinne hengitykseen. Eli koitat hengitellä oikein hyvin sinne lonkan koukistajiin, rintarankaan energiaa. Ja sitten vaan koitat rentoutua siihen asanaan. Niin sanotusti sula siihen asentoon, missä oot tällä hetkellä. Ja vielä pari hengityskierrosta tässä asanassa. Hyvä, lähdet tuomaan sieltä käsiä sinne vartalon viereen. Voit pikkasen käsillä avustaa sieltä varovasti, nosta polvia takas kohti kattoa ylöspäin. Voit tuoda jalkoja vähän erilleen toisistaan. Tehdään vielä pientä heijausliikettä sinne lonkille, niin saadaan ne rentoutettua ja oikein se energia virtaamaan siellä vapaasti. Eli lähde sieltä varovasti puolelta toiselle polvia liikuttamaan tai jalkoja.
kun susta tuntuu hyvältä, sä voit suoristaa sun jalat. Käännä kämmen selät kohti kattoa tai hae itselle semmonen ihana rentouttava asento. Tunnustele vähän miltä tää asana tuntui siellä kehossa. Virtaako lonkkien alueella ihanasti energia. Tunne kuinka sun keho painautuu kohti alustaa. Ihanan rentona ja painavana. Ota muutama syvä sisään ja ulos hengitys. Ja palauta takas omaan luontaiseen hengitysrytmiin. Kun sä oot valmis, niin sä voit lähteä kääntyä sinne oikealle kyljelle varovasti. Voit vielä siinä oikealla kyljellä olla sen aikaa, kun susta tuntuu hyvältä. Ja sitten omaan tahtiin lähtee nousee istuma-asentoon takas. Kiitä sun kehoa ja itseäsi tästä ihanasta harjoituksesta ja tästä tauosta, minkä annoit itsellesi tähän arjen keskelle. Mä kiitän myös mun puolesta. Ihanaa, että olit mun kanssa tekemässä tämän lyhyen harjoituksen. Toivottavasti nähdään taas ensi videolla. Moikka!